Ai, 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 ai. viiva 12 metriä sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Selkämeri. Etelän ja lounaan välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Päivällä tuuli voimistuu, iltapäivällä 10-14 metriä sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys, yöllä paikoin vesisadetta. Merenkurkkujen eläimet. Voimistuvaa etelänpuolista tuulta, aamuyöllä 10-14 metriä sekunnissa. Päivällä tuuli voimistuu edelleen, iltapäivällä 12-16 metriä. Paikoin nutua tai sumua, yöllä häntää. Saipa. Etelänpuoleista tuulta 2-6 metriä sekunnissa, aamusta alkaen 4-7 metriä sekunnissa. Paikoin nutua. 2 vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille. Odotettavissa tiistai-illasta keskiviikkoiltaan. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristomeri. Etelän ja lännen välistä tuulta, kovan tuulen todennäköisyys 70%. Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välistä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Pohjanlahti. Yöllä etelän ja lännen välistä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välistä tuulta, kovan tuulen todennäköisyys 40%.
Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kaappaan. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaa. Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytän sitä vähän lihakirvestä? Voi vittu! Haista paska! Minun pitäis tuo pupi aukasta ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika koostua. Ei tarvii olla hyvä, vaan voi olla parempi. Maailman ennätystäkin on tullut tehty. Joka viikko treenaa olympialaisilla 1 sekunnin nousee. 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 Tämä ääni ei suinkaan tullut ruokakellosta, vaan nyt alkaa Marko Kahjon tarina. Että pahoitteluni kaikille nälkäisille, jotka erehtyvät. Viisas koira. Olipa kerran koira, joka oli omistajiensa mielestä viisas. Jos tälle komensi, että istu, niin tämähän sitten istuutui miellyttääkseen omistajiaan ja saadakseen lopupalan. Ja jos tältä tassua pyysi, niin sitäkin se osasi tarjota. Ja taas sai makkarata hurkuttaa. Jopa maahan se rupesi makaamaan, kun käskettiin. Onpa siinä viisas piski, ihmetellään ja ollaan niin ylpeitä, että... Mutta annapa sille koiralle eteen paperillinen algebran hyperpelifunktioita ja sano sille, että sievennä liittyen vaikka vetoa, että ei osaa sieventää se. Ei, vaikka olisi kuinka makkarata tarjolla. Että onpa siinäkin taas viisas koira mukaan, kun ei edes hyperpelifunktioita osaa. En kyllä osaa minäkään, mutta minä en olekaan koira. Varo syöminen. Nälkä on ikuinen. Välillä sitä ei tunne, mutta aina se on silti mukana, sillä jostain se aika ajoin pulpahtaa pinnalle, vaikka sitä luuli edellisellä kerralla päässeen eroon lopullisesti. Vaan ei pääse. Ainoastaan siirtyy nälkä eteenpäin, vaanien seuraavaa hetkeä hyökätä. Ja kun tulee nälkä, täytyy syödä. Joskus, vaikka ei olekaan nälkä, niin sitä ennakoi jo sitä tulevaa nälkää. Kun tietää, että se on tulossa, niin siirtää sitä vielä etemmäs tulevaisuuteen. Tätä kutsutaan varosyömiseksi. Onhan se ihan hyvä syödä, jos tietää lähtevänsä pitemmälle reissulle hieman varastoon, että elimistö voi sitten sulatella omin tarpeidensa mukaan sitä lihapiirakkaa 2 nakilla. Ruokaisa maha onkin kivempi kuin tyhjä maha tai pieruisa maha, jos sattuu olemaan laktoosiintolerantikko ja vahingossa nauttii maitotuotteita. Varosyöminen voi kääntyä itseään vastaan.
huonosti ajoitettu varosyöminen juuri ennen tarkoin laskelmoitua lounastuntia saattaa aiheuttaa sen, että ruokailulle pyhitettynä aikana ei vain voi syödä. Tästä taas seuraa se, että varosyömisen aikaan varastoitunut energia kuluu loppuun kauan ennen seuraavaa mahdollista ruokailuhetkeä. Joten tarkkana sen ajoituksen kanssa. Eikö jo lapsena opetettu, että ei karkkia ennen syömistä, ettei mene ruokahalu? Vaan otitko opiksesi? Et. Läski. Ikuinen matka on pitkä, saarelta mantereen. Lentävä rokin on valmiina, kuin aatokseni ovat valkoisia. Niin kaunis, niin herkkä, niin koskematon. Vielä tuo kaunis vahva ja kausa tunnurimaan. Kutsuu mua sinne, kutsuu ihmisiä luokse. Voi kumpa yksin voi. Vittujen kevää! Voi kumpa yksin voi. Voi kumpa yksin voi.
jättiäiset, jonka naarat kaivautuvat ihoon ja munivat sinne munansa. Eivätkä ne edes lupaa kysele. Kyllä se kuuluisi hyvin tapoihin ilmoittaa, jos meinaavat syöpyä kiinni sormen väliin tai ranteisiin tai polviin tai penikseen. Eritoten ärsyttävää on se, että ne saattaa majailla siellä sormen välissä tai ranteessa tai polvissa tai penikseissä monta